Mä sitten kyllästyin, mä sanoin, että nyt pojat, te menette istuun tuohon sohvaan. Nyt te olette olleet niin mahdottomia, että tämä loppuu nyt tähän. Ne istuivat siinä ja kattelivat. Mä sanoin, että nyt on sillä lailla, että te olette olleet niin mahdottomia, että nyt tehdään näin. Me puetaan päälle, me mennään autoon, me ajetaan kauppaa, nostetaan jäätelöä, nostetaan suklaasoosia, me tullaan kotiin ja me pidetään valtavat jäätelöpirskeet. Ja pojat katso aivan ihmeissään, mitä ihmettä. Sitten me ajettiin autolla kauppaan, ostettiin se kaikki tultiikot. Sitten kun istutaan lusikoimassa, että suu on ihan suklaan ympäri, se toinen pieni kaveri sanoi, miksi sä teit näin, iskä? Mä ajattelin, nyt on tilaisuus tullut vihdoinkin kuin kultalautasella. Mä sanoin, että sen takia, että taivaan isä tekee mulle aina näin. Ja poika kattoo veliä ja sanoi, että joo, mä arvasin, että tässä on joku tollainen opetus. Mutta siis Jeesus on täysin erilainen tässä kuin jotkut elokuvien puolustusasianajajat, jotka niin kuin pyrkii vääristämään ja poistamaan sen asian, minkä ihminen on tehnyt. Jeesus ei tee niin. Hän ei puolustele sinun vääryyksiäsi. Hän ei puolustele, mitä sä oot tehnyt väärin. Hän myöntää ne, hän tietää ne, sinunkin pitäisi myöntää ne. Mutta ne on maksettu. Ne on sovitettu. Aika moni kristitty yllättäen elää niin kuin meillä ei olisi sovitusta. Ajattele. Siis niin kuin meillä ei olisikaan synnit sovitettu. Niin kuin meidän pitäisi itse ne maksaa. Se on täytetty. Se on maksettu. Jeesus ei maksanut 90%, sit sä hoidat sen 10. Hän ei maksanut jotain osaa, hän maksoi aivan absoluuttisesti kaiken. Ja tiedätkö mitä? Se riittää. Siihen ei tarvi lisätä yhtään ainoa tekoa. Ne teot ovat vain hedelmää, ne seuraavat, ne ovat sellaista, mikä tulee siitä vasta reaktiona, kun kohtaa Jumalan rakkauden. Ne ei ole, me emme tee hyviä tekoja ansaitaksemme Jumalan hyväksynnän. Vaan me teemme hyviä tekoja, koska me olemme ansiottomana saaneet Jumalan hyväksynnän Kristuksessa. Mutta meillä on lapseus. Jumala kohtelee meitä kuin lapsia. Sinulla on isä. Sinulla ei ole tuomaria, sinulla on isä, kun sinä olet Kristuksen kautta tullut hänen tykönsä. Yksi tyttö kertoo, rippikoulussa ei tullut uskoon, meni hyvin, mutta sitten tuli murheita. Ja jotkut on, ehkä onko se väärä opetus tai muu, kun ne ajattelee, että tämän pitäisi olla helppoa nyt sitten tämän elämän, kun mä oon uskossa. Että jos tulee jotain murheita, niin mä luovun. Ei se niin mene. Paavali ja Jeesus kaikki sanoo, että tämä on kova. Tämä on kova lenkki. Tämä on maraton ja tässä tulee väsy välillä. Mutta ei sitä kannata pelätä. No, tämä tyttö tulee pisteeseen pari vuotta rippikoulun jälkeen, että ei tule mitään, mä luovutan. Mä luovun. Sitten se ei olekaan niin helppoa, mutta hän lähtee kävelylle ja hän tekee, jota mä ikinä kuullut kenenkään kertovat, hän niin kuin sanoo Jumalalle, että mä haluun susta irti. Mielenkiintoinen tapa. Mutta hän niin kuin näin sanoutuu ja sitten hän saa niin kuin rauhan, että nyt hän on päässyt Jumalasta irti. Mutta sitten hän huomaa, että on tullut käveltyä niin pitkälle, että ei tätä jaksa enää kotiin, että mä liftaan kotiin. Ja hän seisoo sitten siinä. Ensimmäinen auto tulee pysähtyä, hän avaa oven, istuu, vetää oven kiinni, kääntyy, katsoo, että kuka on kuskina. Se rippikoulupappi, joka kysyy, että miten sulla nykyään menee. Sähän tulit uskoa silloin. Uskova pappi katsoo häntä ja saa johdattaa hänet takaisin tielle, koska tämä tyttö oli niin otettu, että ei voi olla totta. Kyllä Jumala järjestää ihmeellisellä tavalla, että sinä saat kuulla evankeliumi. Piispa Aari Kuukauppi, Inkerin kirkon piispa, kertoi tuolla puheessaan
Ryttylässä tänään, että hän oli jutellut yhden semmoisen naisen kanssa, joka oli muslimi tuolla Siperiassa. Ja oli sitten tullut sinne luterilaisen seurakuntaan ja hän kysyi, että olet tullut tänne, että oletko muslimi, kun hän sai kuulla, mistä tämä nainen on. Ja tämä nainen sanoi, että ei kun mä olen nykyään niin kuin kristitty, koska hän oli joutunut sellaiseen tilanteeseen, että hän näki kirjaimellisesti nälkä. Kaikki oli mennyt huonosti ja hän oli pulassa. Ja hän oli sitten kysynyt omiltaan siihen aikaan, että voitteko auttaa, mutta ei saanut apua. Ja sitten joku oli neuvonut häntä, että mene tuonne luterilaiset seurakuntaan, että ne voi auttaa sua. Ja kun hän tuli sinne, niin Jumalan armosta ne oli ystävällisiä ja auttoivat häntä. Ja hän jäi sinne ja hän otti kasteen ja hän kääntyi pois islamista kristityksi. Rakkaus on ihmeellinen asia. No en mä nyt ole tässä syyllistämässä kenenkään omatuntoa, ihan milloin haluat soppailla, mutta sitten se ei olekaan enää sama asia, että käykö sä Jumalan palveluksessa. Eikä se ole itsestään selvää, että mä pysyn uskossa, ellei mä saa sitä ruokaa. Mitä sanoisit kaverista, kun tulisi ihan nääntyneenä vastaan, että mä tuskin jaksan enää kävellä. No mikä sulla on? No mä en ole syönyt viikkoihin. No miksi et ole? No en oikein tiedä, ei ole tullut syötyä. Jotain on ihan pahasti pielessä. Sielun vihollinen on armoton. Ja Jeesus on täynnä armoa. Sielun vihollinen armoton. Mitä hän tekee? Ensin hän kamppaa sinut, saa sinut lankeamaan johonkin. Ja sitten hän on heti siinä sanonut, niin mähän sanon, eikö pojasta yhtään mihinkään tai tytöstä. Hän kysyy sulta silmät täynnä rakkautta, että haluatko säkin mennä pois. Ja anna sama vastaus kuin Pietari ja muut, että minne me Herra menisi. Minne me Herra menisi. Sinulla on elämän sana. Sinä olet uskollinen.